Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Terve! Tänä päivänä Viia Varpunen esittelee meille rakkaan veljensä, Viljami Varpusen. Viljami Varpusen toinen nimi on Surulintu. Näytän sen nyt meille kaikille. Joskus meidän elämässä tuntuu siltä, kuin koko maailma olisi maalattu mustalla. Ja mieli on apea, sydämessä kaihertaa, silmässä kyyneleet vuotaa ja itkettää. On surun aika. Sinunkin elämässä on joskus voinut olla semmoinen aika, että on joku rakas asia hävinnyt sinun elämässä tai joku rakas ihminen on kuollut. Ja sinun sydämessä on suuri ikävä, kaipaus ja suru. Silloin surun lintu saapuu sinun vierellesi lohduttamaan. Viljami Varpunen visertää, kun sydämessä on ikävää ja kaipuuta. Se laulaa niin kauan meidän elämässä, kunnes aamu sarastaa. Ja valo voittaa. Ja silloin kun meidän elämässä on surua, murhetta ja ikävää, ei pidä kiirehtiä, vaan voi rauhassa kuunnella Viljamin viserrystä. Joskus voi olla aivan ihana lähteä tuonne metsään kulkemaan tai puistoon kävelemään ja kuunnella Viljamin viserrystä. Hän visertää meidän sydämelle lohdutuksen säveliä niin kauan, että se pimeys väistyy ja aamu sarastaa. Laulan tähän yhden Viljamin opettaman laulun meille kaikille, joka kertoo meille lohdutuksesta. Mä olen niin pienoinen, pienoinen aivan, on suuri ja voimakas Isäni taivaan. Isäni taivaan, en suotta saa peljätä, murhetta kantaa. Kun sen, minkä tarvitsen, Isäni antaa, Isäni antaa. Kun voimani uupuvat, sylissä kannat, ja syntini armostaa, anteeksi annat, anteeksi annat. Oi johdata jalkani totuuden teitä, et Isäni milloinkaan lastasi heitä. Lastasi heitä. Näin talviaikaan Viia ja Viljami Varpunen löytävät suojaa erilaisista aidanteista ja pensaista. Ja täällä meidänkin kirkon lähellä, tuolla kirkkopuistossa on semmoisia suojapaikkoja, missä Varpunen visertää kauniisti, jos kuuntelet tarkasti. Siellä varmasti Viljamikin on monelle kirkkopuiston kulkijalle visertänyt kauneimpia lauluja, koska hän tietää, milloin ihmisillä on suruaika. Ja hän oikeasti ehdottaakin tuossa nyt, että me lähdettäisiin yhdessä Viian kanssa käymään tuolla kirkkopuistossa. Viljami joutuu lähtemään työtehtäviin jo. Hänellä on siellä ihmisiä, joita pitää lähteä lohduttamaan, mutta Viia lähtee meidän kaveriksi ja me lähdetään etsimään kirkkopuistosta ja tuolta hautuumaalta lintuja. Että löytyykö sieltä
täällä nyt kun on talvia nietokset, niin löytyykö sieltä mitään kaunista ja semmoista lohdullista, joka tuo meidän elämään semmoista lohdutusta? Viia Varpunen kulettaa minua nyt täällä hautuumaalla ja hän esittelee minulle sielulintuja. Hän kertoo näiden lintujen kautta myöskin meille, katsojille, että niin kuin muuttolintu sen tie taivasta kohti matkamme vie. Täällä on paljon kaunista ja lohdullista löydettävää täällä meidän omankin hautuumaan symboleissa ja merkeissä. Nämäkin pääskyset lentävät taivaassa ja taivaan kannen alla, mutta on olemassa toinenkin taivas. Taivas, jossa Jeesus on taivaan kuningas. Viialla on ihan uskomaton suuntavaisto. Näitä lintuja vaan täällä lentelee hautuumaalla. Lohdutuksen lintuja, toivon lintuja. Niitä on kuvattu tänne hautakiviin. On varpusia, pääskysiä, kyyhkysiä. Ne antaa meille tosi paljon lohdutusta ja toivoa, että hyvä voittaa. Valo voittaa pimeän. Elämä voittaa kuoleman. Ilo voittaa surun. Ja kaikki kuuluu meidän elämään. Kattokaapas pikkupöllöt. Tämä on semmoinen polku rakkaudesta. Täällä nietosten keskellä on tämmöinen rakkauden ja kaipauksen ja toivon polku. Ihmiset on halunnut käydä muistamassa omia rakkaita haudattuja, tänne hautuumaalle haudattuja läheisiään. Ja rakkaus on tämmöistä. Rakkaus tekee rakkauden polkuja sinne meidän elämään ja sydämeen. Ei luovuta rakkaudesta, surunkin keskellä. Suru syventää, suru hoitaa. Suru raivaa uusia polkuja meidän elämään. Antaa meille uusia näköaloja. Ja Viia haluaa siitä kertoa meille kaikille, että elämä voittaa kuoleman. Jeesus on ylösnoussut ja hän antaa meille toivon, uskon ja rakkauden. Tässä meidän kirkon seinällä on se meidän toivon merkki ja uskon merkki. Tyhjä risti on tuolla, valkoinen risti tuolla ylhäällä ja se kertoo siitä, että kuolema on voitettu, että Jeesus Kristus on ylösnoussut Herra ja vapahtaja. Että elämä voittaa kuoleman ja meille on annettu semmoinen toivo, jota ei kukaan voi meiltä ottaa pois. Se on Jumalan lahja kaikille lapsilleen. Pidetään kiinni siitä toivosta surunkin keskellä. Elämä voittaa kuoleman, koska Jeesus on ylösnoussut Herra. Hän on tie, totuus ja elämä. Amen.